kiinni ja käyttää uudestaan se oikea pohja, niin se oikea pohja rastaa sitä oikea kylkeä vähän nopeammaksi. Okei. Ihan pikkasen kokootte siirrätte käyntiin ja heti saat ratsustettavaa käyntiin ihan samalla ympyrällä. Ihan yhtä suorana. Vasemman puolen ohjassa yhteys vasempaan takajalkaan, oikean puolen ohjassa yhteys oikeeseen takajalkaan. Kaulat ihan suorana, vaikka te pysytte ympyrällä. Ja mahdollisimman monta kerran seis. Vähän rauhallisempi käynti ja noin. Et se niinku ehdi laittaa suuntaan. Noin hyvän kokoiset askeleet maalin sillä. Sitten lähdette suuntaan. Ihan yhtä tarkkaan toiseen suuntaan. Ylävaltalo pystyy. Vielä maalit tosi pystyy. Jaksaa. Ja nyt mä ymmärrän, että se on aika pyörässä varmaan siitä. Harjoitusraa viistuu. Jaksa. Tuutumaan vasempaan. Tää on vähän jännempää. Okei, sitten alatte tekee ympyrää niin, että saa vähän, se on lähinnä nyt maalinielvosti, että nää kuuntelee ja rentoutuu. Niin tekee hyvää, niin teette molemmille pitkille sivuille pyöräytätte voltin, 10 metrin voltin. Maalin saa nyt ite päättää, nyt mä näen, että sillä on iso ravi tosiaan, niin saat ite välillä istua pätkää alas jos tuntuu, mutta ei oo pakko nyt tässä kohtaa vielä. Ja sitten, että aina keskihalkasijan kohdalla käväsette 2-3 askelta käynnissä. Eli molemmilla puolin ympyrää voltti, molemmilla puolin keskihalkasijan kohdalla käväsette käynnissä. Aika suorakalla. Okei. Aika pienellä kädellä saat näköjään tehdä sen. Melkein niin siirrät sillä, että sä niin ajattelet, että sulla on hartia takana, että se pidäte lähtee sieltä niin hartiasta. Että tavallaan se ei saa se edelleen kerta, se otti sen vähän niin rangaistuksena. Noin, pidät aika suorakaula voltilla. Ja täällä taas maalinaatte. Ulko-ohje säilyy. Ei haittaa. Ja saa käyttää. Molemmat saa käyttää. Et ei ymmärrä väärin mitään. Tässä on nyt joutuu tekemään paljon töitä, paljon pieniä asioita peräkkäin. Niin se ei ole yhtään väärin auttaa niitä siihen kuuntelemaan. Se helpottuu se teidän työ kanssa. No, ja koko aika kaula pysyy nyrkkien välissä. Ihan niin kuin oli pienet juurat tai isot juurat. No hyvä. Ulko-ohje lähellä. Että ei nyt sieltä pieneltä voltilta kanssa just että siellä pienellä voltilla teillä on 4 pientä kohtaa kanssa, mutta ne tulee taas tosi tiheesti. Että jakakaa ne voltit kanssa niin 4 pisteeseen, mitä kohti te haluatte ratsastaa. No just, hyvä. Sitten että joutuu vähän hyvä tyrkki jännittyä. Vähän pienet niin tiheitä pidätteet, niin että joo, laittaa vaikka se etsii vähän saa miettiä, että mitä se teki. Ei liian, noin. Just. Niin että sä tunnet, että se ei peruuta sun taakse, vaan etujalat odottaa takaosaa, mutta että joutuu vähän aikaa miettimään sitä, että se takajalka joutuu olemaan vähän kuin heilillä. Se on sopivan pituinen jälki. Ei liian lyhyesti, heti jos se jännittyy se niska, ja että se rentoutat vähän käsillä, että pikkasen sun pohkeen eteen. Mutta aina eikä se käsilennottiin, ettei lähde keräilyttää turhaa synny niin jännittyneitä. Okei, ja sitten palaatte takas siihen vähän niin kuin pidempään väliin, että taas molemmat takajalat työntää sitä etuosaa eteenpäin. Taas sieltä on molemmilta puolilta siitä ohjasta se yhteys sinne sen puolen takajalkaan. No, eikä haittaa. Jänkittely muistat, että oikea käsi pysyy silti rentona. Yhtään sisäkäsi ei ole ratti siltikään. Vaan te haluatte, että ne kuuntelee molemmilla pohkeita, niin sisäpohkeen ja sen käden välissä. Niin että no oikein jänni. Ja sit tosta katsot, että kun se välillä tulee vähän voimattomaksi se takaosa, niin autat sitä niin, että sä ratsat muutama metri, ei niin hirveän isosti näkyvästi eteenpäin. Mutta ajattelee, että vähän autat sitä löytää niin kuin enemmän ponnistus eteenpäin. Vähän ei ole kättä sanoa, että ihan hilli eteenpäin. No, niin että saat sit kumminkin jatkaa niitä tiheitä pidätteitä ja se ei ole niin, että se on tehdään taakse ja ratsastaa eteen. Mutta sä autat takajalkoja ponnistamaan ilman, että sä joudut olemaan sieltä, no juu, ihan oikein. Hyvä. Okei, vaihtakaa suuntaa sitten. Sitten saatte alkaa pyörikkeet pohjattaa. Että jos sä haluais valua sinne seinälle, niin ajattelee, että sun oikein puolella mutta ei jää yhtään jännittää, mutta sä ratsastat sitä niin, että se kulkee suoraan. Tuun askel. Välillä 2-3, just sopitunen askel. Joka kerta tarvii, jos niitä vähän ärsyttää sen, niin se ei tarvi olla ihan selkeästi ravia. No, ja sillä kellon puolella teette semmoisen 10-12 metrin voltin.
aika suoralla kaulalla. No, ja taas etitte niistä kahta samanlaista kättä siellä voltilla kanssa, että kumpikaan käsi ei jää jännitty. No, taas tarpeeksi nyt mä olin vasen ohja voltilla kanssa, saatte 1 piste, toinen pala sitä volttia, noin 3. pala voltti ja sitten sä haluat vielä päästä loppuun. Hyvä laukka. Ja Janni muistaa just ihan oikein, että sä lyhennät ohjata. Ja vähän isompi voi olla voltti kuin edellisellä kerralla, niin että selkeästi löydät niitä aina nyt 3. palasta volttia. Tuut ja samankokoiset askeleet koko aika. No, ja aina sen noston jälkeen katot maalin, että se ulko-ohja pysyy tarpeeksi lyhyenä. No, ja prrr, ja takas laukkaa. No, niin että se on niinku melkein tavallaan se hevonen saa ajatella, että se on ihan vaan semmonen hetken istahdus ja sitten se laukkakierros se säilyy kumminkin siellä takaosalla. Okei, sit jäätte laukkaa. Jäätte suurennatte se ympyrää. Nyt taas tosi tarkkaan katsotte, että käännätte aina pitkältä sivut keskihalkaisia kohti koko hevonen. Ja kun koko hevonen on kääntynyt, niin käsi rentoutuu. Et katsotte, että ette joudu niinku nypertää joka askelta, vaan etitte siellä pohkeitten välissä paikka. Nyt on hyvä kaula, Janni, tossa aika hyvä laukka-askel kanssa. Selkeästi niin, että on ajoissa käännetty, katsotte paikka. Niin, että näyttää ihan hyvälle. Okei, ja sitten raaputatte se muutama sentti takas pidemmäksi askel, niin että ne laukkaa taas vähän pidempää askelta. Mut yhtä tarkkaan, taas niin, että niistä ei tule niinku laivoja ohjata valta. Hyvä askel tossa ja maalin. Molemmilla on hyvä. Okei, sit lyhennätte uudestaan. Ihan sentti kaksi varovaiskeleen kulmaa Jannilla, se on niin, että saat katsoa, että se ei kutistu liikaa. Että voit tehdä sen kanssa nuorempi ja raampi. Niin vähän pyöreämpänä se kulma, niin että sä pystyt pitämään samankokoinen askel. Just, ihan oikein. No. Okei, lujempaa ei enää tarvii mennä Janni myöskään tosta, mutta niin että se pitää pitkän askeleen läpi, mutta askel kestää vähän aikaa. Noin. Niin että sä et laskee jokaisen askeleen sieltä, että se on 1 askel, toinen askel, 3. askel, niin että jokainen askel on vähän aikaa. Se on vähän aikaa viettää jokaisen askeleen. Okei, sitten alatte tulee täältä tallin etuosaa oikealle, että se oma paino pysyy sen kantavan vasemman takajalan päällä ja sitten ratsatte vähän painoa oikeaseen jalusteen. Hyvä, ja kädet paljon. Näyttää, pidätte silti se etuolta vähän oikealla. Et vaikka se haluaisi vaihtaa, ja ajattele koko aika tuijotatte peiliin. Paino on seinä lähellä, samaa suoraan. Se on teidän voltti oikealle. Tuo äiti ympäri. Se äiti ympäri, mä olin voltti. Okei, meni jo. Ei haittaa. Hyvin korjasti loppumaan. Jos tää alkaa hirveästi mutkittelee, niin voi kääntää jostain kohtaa voltin oikealle. Mut nyt vain pohja. Vien saat ranteet ihan suoraksi. Vasema sais tuntumaan. Hyvä. Katse peiliin. Sinne napa näyttää teiltä kohti. Napa näyttää teiltä kohti. Juu. Okei, nyt jää sen takas lehtiympyrälle. Hyvä. Ihan se löytyy. Puoliin siellä sivuissa se. No, vielä voi olla vasen ohja vähän lyhyempi, että se ei ole yhtään siinä karvatkaan täällä. Niin. Aattele vähän vasen ja pysy oikein pohjan piirtää hyvää. Sitten sä voit vähän helpottaa, kun se pysyy noin. Okei, haittaa. Niin kun säilyy se ajatus kohti se, että oikein jalka alas, vasen lantio sinne eteen. Istu vaan, just ja oikein.